Hyvä noin. Irti odot. Hyvä noin. Yes. Hyvin. Hyvä. Nyt on hieno. Noin. Yes, super. Super. Odota. Super. Istu. Super. Käy. Hop. Hyvin. Odota. Pakkia. Kala. Kerä. Mut. Hyvä mut. Ai mut. Hyvä mut. Hyvä noin. Mut. Hyvä tehty. Super. Hyvin tehty. Se oli hauskaa. Irti. Hyvin tehty. Tosi hieno. Hyvä ring. Hyvä ring. Käy kelli. Hyvä noin. Ponnaa. Hyvä noin. Hyvä pyö. Väistä. Hyvä. Skip. Hyvin. Liki. Hyvin odota. Skip. Hyvin. Hyvä. Tassu. Hyvä noin. Yes, super. Hyvin, Spicy. Tuupa tänne. Hyvä tyttö. Hyvä tyttö. Hyvä näin. Irti. Hyvä. Ring. Mennään eteen. No niin, hieno. Istu. Oikea kala. Hyvä noin. Hop. Hyvin. Eteen. Hop. Hyvin. Käy. Irti. Hyvin. Vasen kala. Hyvä. Hop. Istu. Hyvin. Skip. Hei, no skip. Hyvä noin, taitavaa. Irti. Hyvä noin. Kala. Odota. Hyvin. Irti. Hyvä noin. Eteen. Hop. Istu. Hyvin. Kala. Hyvä. Hop. Hyvä noin. Hyvä Noksi. Jes, taitavaa. Hyvin tehty. Odota. Hyvin. Vasen kala. Hyvä. Hop. Hyvä noin. Hop. Tosi hieno. Hyvin Popiitti. Kala. Hyvä noin. Hyvä noin. Tosi hieno. Hyvä. Hyvin. Paksu. Hyvä pakko. Hyvä pakko. Hyvä nyt. Hyvä pakko. Hyvä. Tärkko. Hyvä. No jes. Hyvä noin. Hyvä Noksi. Hyvin Noksi. Hyvä pakko. Hyvä noin. Just se. Hyvä. Taitava. Vähänkö hieno? Otatko se lisää? Täällä on lisää. Hyvä Noksi. Hyvä. Kas. Hyvin. Hyvä. Hyvä noin. Hyvä pakkia. Hyvä pakkia. Hyvä pakkia. Hieno tyttö. Hyvin. Kos. Hyvä noin. Kos. Hyvä noin. Kos. Hyvä noin. Hieno Noksi. Kos. Pakkia. Hyvä pakkia. Hieno pakkia. Hyvin kos. Kos, kos, kos. Hyvä. Ja pakkia. Pakkia, pakkia, pakkia. Hyvä. Hyvä pakkia. Hyvä pakkia. Hieno siitä pakkia. Jes, hyvin. Hyvä Noksi. Jes, hyvin. Pakkia. Hyvä siinä. Just noin siinä. Hyvä noin. Pakkia. Ylös. Hyvä noin. Hyvä ylös pakkia. Ylös pakkia. Hyvin Noksi. Sehän meni tosi hyvin. Kaukaa. Hyvä. Sivu. Hyvä noin.